Tervetuloa kaikille meidänkin puolesta tutustumaan tänne Pelitoimintaa Suomessa -sivustolle. Mä oon Tiia Mällinen ja oon yksi näistä ylläpitäjistä tällä sivustolla ja olen vapaaehtoinen tässä projektissa. Ja mun vastuualuetta on Pelitoiminta Suomessa -sivustolla tämä pelitoiminta-ilmoitusten vastaanottaminen ja sitten niiden sopivaan muotoon laittaminen verkkosivuille. Ja sitten täällä on tosiaan Pauli mukana mun kanssa. Kertoisitko sä, Pauli, itsestäsi? Mä oon Pauli Hulkkonen, HUMAC-alumni, töissä järjestö- ja nuorisojärjestöalalla, mutta työ ei liity pelikasvatukseen ainakaan suoraan tai päätoimisesti, niin tässä on pelikasvatusta vapaaehtoistyönä nyt ollut viimeiset, heitetäänkö, 5 vuotta nyt sitten sen jälkeen, kun kirjastotyön on lopettanut. Näin. Ja mitä mä teen täällä sivustolla, niin mä mietiskelen tätä strategianäkymiä ja taustaorganisaatioideoita vähän tässä, koska tämä on toistaiseksi 3 urhean vapaaehtoisen projekti tällä hetkellä, mutta kaikki hyvät ja vaikuttavat ideat tarvitsevat tätä nykyään jonkinlaisen taustaorganisaation, niin tämä on mun työmaata ollut tässä. Kiitos. Sitten meillä on myös 3. vapaaehtoinen on Minna Koirikivi, ja Minna vastaa meidän visuaalisesta ulkoasusta verkkosivuilla ja myöskin näissä bioissa. Minna esitys tuleekin sitten meidän jälkeen ihan omana esityksenä. Ja lähdetään liikkeelle ja tutkitaan vähän, että mitä ja kenelle tämä meidän verkkosivusto tarjoaa. Tämä on tämmöinen valtakunnallinen vapaaehtoisvoimin rakennettu verkkosivusto, jonka tavoitteena olisi saada kaikki suomalaiset peli- ja nörttikulttuurin järjestäjät yhteen paikkaan. Ja meidän pyrkimyksenä on helpottaa joko itselle tai sitten jollekin läheiselle sopivan peliharrastuksen löytämistä. Eli voi vinkkailla myös kavereille ja kaikille tutuille, että tämmöinen sivusto on nyt olemassa. Ja tietysti me nähdään myös yhtenä tärkeänä tehtävänä on tämä pelitoimijoiden välisen verkostoitumisen edistäminen. Ja tässä, kenelle sivusto on sitten tarkoitettu, niin peliharrastusta etsivälle ja pelitoimintaa järjestävälle. Peliharrastusta etsivä voisi olla esimerkiksi vanhempi, joka haluaa lapselle harrastuksen, tai miksei vaikka vanhempi itse. Sitten ihan aikuisille lapsille, riippumatta iästä, ja vasta-alkajille ja pitkän linjan peliharrastajille. Että täältä voi myös löytää ihan uutta harrastusta, vaikka olisit pitkäänkin pelannut. Ja pelitoiminta järjestävä taho voisi olla esimerkiksi kirjastot, nuorisopalvelut, seurakunnat, yhdistykset, erilaiset harrastusryhmät ja sitten pelitapahtumien järjestäjät. Meillä on esimerkiksi eri KON-tapahtumia, jotka säännöllisesti vuosittain järjestyy niin tuolla meidän sivuilla. Ja sitten vaikkapa yritykset tai pelialan toimijat voisi olla näitä. Ja tässä lyhkäisesti, että mitä meidän sivuilta löytyy. Tietenkin etusivu ja sieltä kaikki tärkeät jutut. Löydä peliharrastussivu, josta löytyy eli eri harrastusvaihtoehtoja. Sitten on tietoa pelaamisesta sivu. Siellä on tietopaketti vanhemmille pelikasvatukseen liittyen ja sitten aloitteleville pelaajille esimerkiksi erilaista pelaamiseen liittyvistä tietopaketeista. Ja sitten on tämmöinen toiminnanjärjestäjälle sivu, jossa on sitten tietoa organisaatioille, jotka haluaisivat sen pelitoiminnan ilmoittaa meidän sivustolle. Ja sitten on tietoa sivustosta sivu. Ja tässä diaesityksessä käydään läpi erityisesti näitä vihreällä korostettuja sivuja. Pauli esittelee teille tuosta tuon löydä peliharrastussivun ja sitten tuon toiminnanjärjestäjälle sivun. Ole hyvä, Pauli. Yes, kiitos. Miten tämä vaihtoi sivua? Näin. Eli peliharrastusta etsivälle. Apua. Pystytkö kääntämään sivua? Nyt mulla hikkaa kiinni täällä. Eli löydä peliharrastussivu. Sieltä sinä etsit. Sieltä voi löytyä uuden peliharrastuksen, pelaajayhteisön,
ja sitten tämän yhteistyötahoja läheltä ja kaukaa. Eli meillä on siellä toimijoita, olisiko ihan Lapista asti, no ainakin se on tavoite, että sieltä löytyy ihan käsivarsi Lapista asti tuonne Hankoniemeen, ja miksei Ahvenanmaaltakin voisi tulla esittämään toimintaansa. Ja sitten sieltä löytyy toi tietoa pelikulttuurin eri muodoista. Eli siis meillä on siellä esillä Suomen Pöytäroolipeliseura ry:n roolipelimateriaaleja aloittelijoille ja kokeneille peliohjaajille. Siellä on linkkejä Seulin materiaaliin, pelikasvattajien materiaaliin ja todella paljon erilaiseen muuhun. Ja siellä on sitten myös muutakin kuin ihan konkreettista pelaamista, että siellä on sitten näitä pelikulttuuriin ja siihen rinnastettavan toiminnan toimintaa esitteellä. Muun muassa Suomen Pehmomiekkailuliitto on tainnut tehdä esittelyn sinne ja paljon muuta. Ja siellä on ihan hyödyllisiä linkkejä, joiden kautta pääset lisätiedon äärelle. Toiminnallisesti siellä voi suorattaa hakutuloksia kaupungeita ja alueittain, ikäryhmittäin 0-6, 3-17-vuotiaat, 18-29-vuotiaat, yli 30-vuotiaat ja sitten yli 65-vuotiaat eläkeläiset, ainakin vielä tätä nykyään. Katsoo sitten taas, miten kukin määritelmä tässä muuttuu. Sitten siellä on ihan harrastusmuodon perusteella hakutoimintoja, että mitäs kaikkea meillä siellä on nyt, jos minä vähän tästä katson. Siellä on just näitä ihan näitä itse peligenrejä, boffaus, e-urheilu, konsolipelit, korttipelit, LAN-tapahtumat, lautapelit, live-roolipelit, jne. Mutta siis siellä on myös mainittuna kontapahtumat, saatoin sanoa se ääneen, ja tieto ja tuki ja tapahtumat ylipäätään. Eli pelaajayhteisöt, pelikulttuuri on hyvin moninainen ala, mihin me pyritään tuoda tätä kaikkia esille. Ja sitten siellä on toteutustavan perusteella kasvokkain ja tai verkossa ja sitten järjestäjän mukaan. Ja siis näitä hakutoimintoja me kehitetään, lisätään koko aika sinne sitä mukaan, kun näitä on tullut lisää. Että tuossa vuodenvaihteessa, kun aloitettiin, niin toi meidän haku peli- tai harrastusmuotolista oli ainakin kolmanneksen lyhyempi vielä, niin on sitä sen verran jatkettu. Näin. Päästäisikö seuraavalle? Jalle. Kiitos. Tästä on löytyy kuvia, miltä se sivusto ulkoisesti näyttää. Pienellä tuolla vasemmanpuolisessa kuvassa näkyy nuo peli- ja harrastusmuotokentät, kaupunkiliukukenttä, kohderyhmät, toteutustapa, järjestäjä ja alueet. Ja sitten oikealla näkyy se lista, miltä ne eri pelaajayhteisöt siellä näyttää. He ovat antaneet logon ja lyhyen kuvauksen itsestään, johon on se mielestäni suhteellisen tarkka ja kattava ohjeistus. Näin. Ja sitten pelitoiminnan järjestäjälle pieni paketti. Eli mitä sinne kuuluu ilmoittaa? Ilmoita toimintasi sivustolle. Tähän meillä on Google Forms-lomake, kaksi eri vaihtoehtoa. Toinen on näille, joilla on Google-tili, ja koska se nopeuttaa kuvien liittämistä siellä, mutta sitten tietenkin, että jos ei ole Google-tiliä, niin sitten on se toinen tapa laittaa tiedot. Sitten siellä on ohjeita ja vinkkejä. Täällä jaetaan siis vinkkejä toiminnan ilmoittamiseen sekä hyvän esittelytekstin kirjoittamiseen. Sitten siellä on toiminnot päivittämiselle ja tietojen poistamiselle. Ei ole pysyvä toiminto sitten, että kun olet täällä kerran, niin se pysyy täällä ikuisesti. Ei, että täällä ollaan just sen verran kauan, kun itse toiminnan järjestäjän tekee mieli olla esillä. Ja löytyy usein kysytyt kysymykset kohta myös.
siellä me saadaan kaunista kommenttia sivusta. Kiitoksia. Näin. Ja toiminnan järjestäjälle osiosta kuvitusta vähän. Eli tuolla on nuo kuvakkeet, ilmoita toimintasi, ohjeita ja vinkkejä lomakkeen täyttämiseen. Päivitä tai poista tietosi ja UKK. Näin. Tällä hetkellä löytyy 75 pelitoimia. Saataisikohan me 100 toimia niin kuin vuoden loppuun mennessä. Yritys on vähintäänkin kova. Se olisi hyvä tavoite. Erittäin hyvä tavoite. Jeps. Siellä on nyt edustettuna muun muassa kirjastoja, nuorisopalveluita, yhdistyksiä, seurakuntia, verkkoyhteisöjä, vapaaehtoisia ryhmiä, apua, mikä korrekti termi nyt on, epävirallisia järjestöjä tai yhdistyksiä, ja sitten siellä on myös erikokoisia yrityksiä, muutama pelijulkaisija ja alan kivijalkaliikkeitä. Näin. Joo. Ja mistä tästä kaikesta voisi saada sit lisätietoa, niin tietysti meiltä vapaaehtoisilta, että ihan matalalla kynnyksellä uskaltaa laittaa meille sähköpostia tuohon pelitoimintaa suomessa@gmail.com osoitteeseen. Me mielellään autetaan ja vastaillaan. Ja sitten käykää vierailemassa ihmeessä meidän verkkosivuilla sekä mobiilissa että tietokoneella pelitoimintaa suomessa.fi ja tulkaa Instagramiin seuraamaan @pelitoimintaa suomessa. Kiitos kaikille, kun olitte täällä kuulolla. Ja me toivotetaan lepposta ja pelintäyteistä kesää kaikille.